Hyvät TST-ry:n jäsenet, yhteistyökumppanit, tiedotusvälineiden edustajat. Tervetuloa juhlistamaan TST-ry:n Turun seudun työttömän TST-ry:n 20-vuotista juhlataivalta. Tuskin TST-ry:n alullepanijat Mikko Immosen johdolla vuonna 1992 tiesivät, mitä olivat perustamassa ja mitä toiminta on 20 vuotta myöhemmin. Tänään olemme mahtavampia kuin koskaan. Jotkut sanovat jopa Euroopan suurimpia. Kaikki on lähtenyt liikkeelle pienestä, kourallisesta ihmisiä, jotka halusivat tehdä asioita yhdessä. Myös kaikkia työntekijöitä haluan kiittää. He ovat pitäneet pyörät pyörimässä siellä toiminnan taustalla. Rahoittajat tietenkin on tärkeitä yhdistykselle tänä päivänäkin. Eli haluan kiittää kaikkia meidän yhdistykseen panostavia tahoja ja yhteistyökumppaneita, joiden kanssa tehdään lähes päivittäin yhteistyötä. Kiitos teille kaikille. Yhdistyksen tulevaisuus näyttää aurinkoiselta, niin kuin tämä päiväkin. Paljon onnea meille. No mä oon tuon sieltä kaksi. Ei ole vastuussa, 29.